Sumuista torstai-aamua. Torstai-aamu, sumua. Mitäs tää näyttää? 7 muka lämmintä, en usko, että niin paljon on. No en tiedä. Se voi ollakin. Joo. Olisiko se aamukahvin paikka? Aamu, pistetään se aamukahvit tulemaan, niin herätään kunnolla. Vieläkös me saadaan kahvit? Kyllä me yhdet. Kahviahan on. Mutta jos sitä maitojauhetta, se on niin hyvää ilman maitojauhetta kahvi. Pistetään aamukahvit. Noin. Aamukahveita. Torstai olis. Hiljan tämä viikko tässä taas on mennyt. Ihan sisätiloissa ihmiset. Ihan sisätiloissa on mennyt aika. Nukkuu pitkään, niin on lyhyt päivä. Sitten tulee vastaavasti taas valvottua myöhään. Mennyt joka ilta varmaan tohon. Yli puolen yön ainakin. Joo, siitä kahvia. Missä sitä maitojauhetta oli? Ei ole paljon, jos tästä just saa kahteen mukiin. Sitten ne on melkein niin kuin loppu, voi sanoa. Joo. Sitten ruvetaan juomaan teetä. Sitten otamme täältä tällaisen kattilan. Ja laitamme tänne munaa. Munaa laitamme. Paskasia munia. Onko nämä yhtä paskasia? Toi on hyvä. Munalla laitamme tänne. Täytyy keittää nää. Keitetään nyt kaikki. Pieniä munia. Varovasti, ettei ne hajoa. Noin. Saadaan viedä kennot takaisin tonne maaseudulle. Tyhjät kennot. Vähän huudella näitä isompia paskoja pois. Noin. Noin, siinä on munia. Sitten laitamme vettä.
vettä ja levylle kiehumaan. Näin. Joo, pistetään se ilmakenno ja muutama. Siinä on noita roskalehtiä, niitä tulee joka päivä. Tuohon pitäisi kehittää oikeasti joku sellainen laatikko, että ne tippuisi suoraan sinne ja siitä aina veisi sitten pois. Ottaisi vaan tärkeimmät laskut siitä sitten mukaan. Joo, siihen voisi kehittää jonkun virityksen. Onko täällä ketään? Ei oo, hiljasta on käytävällä. Joo, mitähän ne aamusokerit näyttää? Tarviiko syödä kohta aamusta mitään? Oi, oi, katsotaanpas. No niin, 5,5. Se on sellainen normaali arvo. Kun tää paskamittari, en tiedä, tää näyttää välillä mitä sattuu. Saattaa heitellä 3 pykälää, että voiko siihen täysin luottaa. Sitä en tiedä, mutta kyllä se vissi on pieni leivänpala tehtävä näin aamustakin. Onhan se kello jo ties mitä, 9. Näin. Kohta sitä kahvia. Mitäs tässä nyt muuta taas teille höpöttäs aamusta? Rupee ole kesäkelit. Siitä kiehuu munaa. Keitetään munat, saadaan taas lisää haettua sitten. Piloille. Munat me piloille. Roskapussikin on taas täys. Mitäs täällä on? Jääkaapissa kaikku makkaraa. Ei ole mitään. Tehdään tämmöset pienet voikkoleivät. Tää on huono. Tää ei oo mitään hyvää ruisleipää. Tää jotenkin saas makeaa. Otetaan tosta pieni siivu. Huomenna pääsis taas nestepaastolle vaikka. Se voi laittaa mökille suuntaus. Onko lunta vielä mökkiteillä, että pääsee siitä vähän makkaran palasta. Makkaran palasta. Kohtahan tosta saa kananmunaakin kuvarttuu. Pistetään siitä vähän. Halkaisten makkaran palanen. Atrillin lenkki. Joo, siinä on hyvä aamupala. Sillä ei ole nälkä joo, kun sokerit on normaalit. Tää lähinnä menossa ales. Ei ole yhtään nälkä, mutta se on pakko sokeritauti sen syödä, ettei me koomaa pian. Ettei mene liian alas. Sitten kun on taas ylhää, niin on saatanan nälkä koko ajan. Tällaista paskatauti on. Joo, otetaan sitä kahvia tuosta.
tumma paahto. Ja hyvä kahvi tää Pirkan tumma paahto. En muista mistä ostin, mutta tää on ollut edes kovin kallista. Halvempaa ainakin kuin juhlamokka. Ihan hyvä kahvi. Ei. Ei tässä muuta. Nyt kahville ja aamu palaa. Ja siitä munaa, kun saadaan ne keitettyä. Pistetään vähän pienemmän. Näin. Näihin munamaisiin kuviin. Hyvää päivän jatkoa kaikille.